Arkistojen aarteita, vaiko 12-volttinen yhden kupin kahvinkeiti? Ruvetaan testaamaan, vieläkö se toimii. Tervehys vaan. Joo, tuli kappien perukoilta vastaan tämmönen vaikon. Yhden kupin 12-volttinen kahvinkeitin. Tämä oli mulla joskus työaatossa pitkään ja tällä tuli melko monta kuppia kahvia keitettyä aikana. Keittää siis suoraan kuppiin. Siinä on tämmönen oma kuppinsa. Täällä on tosiaan suodatin, mikä on pestävä. Ja oli autossakin ihan näppärä. Ei tarvinnut olla erikseen mitään pussia ja muita. Se on semmonen. Minulla on täällä tupakan sytytin. Tuolta lämmittimme akusta vejin kaapeli. Välikaapeli vähän pitkä on, mutta katsotaan joskus se pellais. Eli saadaan sähköä. Volttia. 170 wattia on tuo teho tuossa. Muistikuvaa siitä, että kyllähän se kahvinkeitti, mutta ei tämä hirveen hätäisen miehen kahvinkeitti oo kyllä. Mutta ruvetaanpa kokeilemaan. Törkättäen. Johtoseinä. Ainakin valo sytty. Kello on suunnilleen 10 yli 11. Otetaanpa pihtiampperimittarilla vähän lukemia. Jännitepistokkeen kannassa enää 11.28. Eli kyllä jonkun verran virtaa ottaa ja sillä perusteella 12 ottaa tällä hetkellä. Kyllä se lajissa ottaa vaan virtaa. No niin, olinpa sitten johtoon heilutudessa saanut sen sammumaan, kun ihmettelin, että ei tapahdu mitään. Aika huono on tämä pistoke, mikä mulla on tässä välissä. Näköjään tosi herkästi irrittää tuo pistoke tuolta. En tiedä paljonko siinä on heittoa pelkästään.
Nyt rupeaa olemaan valmista. Ja se oli hetken vielä pois päältä silloin, kun se johto oli huonosti, että... Sen 10 minuutin se varmaan suunnilleen keittää sitä. Kuppi on ainakin lämmin. Ihan lämpimän kahvin keittää kuitenkin. Niin tosiaan semmonen varmaan 10 minuuttia siinä menee kyllä tuossa yhdessä kupissa, mutta... Vaikka maitoa pisti, niin on lämmintä ja ihan kahville maistuu. Itse asiassa aika ätäkkääkin lopulta on, että tuliko jopa kupin kokkoon nähden liikaa kahvia. Mutta kyllä, sillä ihan kahvit keittelee. 12 volttista sähköä vaan tarjolla. Niin. Ei tosiaan kiireisen miehen keiti ole, mutta jos nyt ei hirveätä hätää on, niin kyllä sillä vaan kahvit keittelee. Joo. Tällä tuli tosiaan aikana käytettyä paljon paljon kahvia. Työautossa oli aina pikkukippo kahvia matkassa ja aina kun tauolle jää sitten jonnekin, niin saa keitellä kahvit sinne ja syödä evät. Ei ollut aina pakko olla missä kahvipaarin luona sitten tauolla. Että pystyi olemaan vähän siellä sun tiellä. Eikä tarvinnut termarissa kuljettaa kahvia mukana sitten. Että tämä ajoi sen asian ihan hyvästi siellä. En tiedä, onko tälle käyttö. Voisin tämän periaatteessa ottaa vaunun tietysti matka. Mut onko se sitten siellä vaan pyörimässä? Se on vähän paha sanna. Ja tulisiko sitä käytettyä? On kuitenkin inverteri ja 230 keitin. Ja... Sitten kun on monesti useampi kahvin juoja kuitenkin. Tietysti ei ole erillistä pannua, että tässä kun on tämä kuppi, niin kupin huuhtaisu riittää ja sitten tuo puru suodattime tyhjennys ja huuhtaisu, niin ei ole sitten pannua erikseen huuhdeltavana ja muuta kaikkea. Mutta... En muista, että tästä oli ehkä 24-volttinen versio ja se taisi olla, että se oli pikkusen vikkilämpi tekemään kahvi. Enkä tiedä, liekkö enää nykyään näitä edes saatavana, ei ole tullut katsottua ollenkaan netistä. Mitenkä iso edistysaskel näissäkin on tapahtunut, tämäkin on varmasti 5, 6, 7 vuotta vanha varmaan tämä keiti ainakin. Jos ei enemmänkin, en muista missä vaiheessa tuli keiteltyä sillä. 5-10 vuotta. Ja nyt on ollut monta vuotta tuolla kaapissa. Tuli vaan tosiaan vastaan tuolla nyt. Arvelin ottaa testi. Tai mitään. Kyllä tällä ihan kahvit keittelee hyvästi, että ei sen puoleen mitään. Eipä minulla tällä kertaa tämä ihmeempi kahvinketin testiä. Ei tässä ole pitkään aikaan kahvia teitty nyt keitelläkään vaunussa tai muualla. Pitkästä aikaa kahvihetki. Eipä minulla tämä ihmeempiä palaamme tuossa aiheessa. Morjens!